No me ollaan tällaisessa yksi klassisimmista ja siisteimmistä tempuista on mun mielestä Method. Ja se on kyllä tosi vaikea saada ihan täydellisesti. Ja siinä pitää vääntää aika paljon ja kääntää etujalkaa koukkuun, takajalkaa suoraksi. Ja sit vielä semmonen niinku ihan överibouni. Kalle, annakko vähän vauhtia, niin... Mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä paremmin se pitäisi alkaa lähteä.